Gabriella Lindroos, Gabriella Gunnarsson, Daniela Martinsson, Marie Lindelöf, Isabel Lundenius, Daniela Elfving, Ella Eriksson, Ella Lindroos, Ella. Tuo tyyppi on kyllä ollut aika monessa luokkakuvassa. Äiti, äiti! Ella hautas nukkensa kolerahautausmaahan. Onko se totta, Ella? On, tai ei? No siis, kyllä vai ei? On se siellä, mutta en minä sitä haudannut, vaan siskot. No se oli kyllä hyvin tuhmasti tehty. Mutta ymmärrät varmaan, että emme me voi sitä enää hakea. Eikä sinun pitäisi enää nukella leikkiäkään. Niin. Mehän voitaisiin kuitenkin kaivaa se Ellan nukke ylös ja antaa se vaikka köyhille. Kauhea ajatus. Olenko minä koskaan kertonut, mitä tapahtui Matilda-tädille, kun hän oli pieni tyttö? Matilda-täti oli lapsen piikana talossa, jossa oli nuori ja tyhmä rouva. Sillä rouvalla oli vastasyntynyt pieni tyttövauva. Ja juuri sitä lasta Matilda hoiti, vaikka oli lapsi itsekin. Mutta ikinä hän ei olisi voinut tehdä niin tyhmästi kuin se rouva teki. Ainakin niin hän sanoo nyt jälkeenpäin. Rouva oli saanut kirjeen ystävättäreltään toisesta kaupungista. Ja se ystävä kertoi, että heidän lähistöllään oli ollut paljon isorokkoa. Ja hänen pikkusiskonsakin oli sairastunut siihen. Ja hän lähetti siinä kirjeessä sen siskonsa räsynuken. Ja se tyhmä rouva antoi sen nuken omalle tytölleen, vaikka ei hän sellainen pikkuvauva siitä mitään tajunnut. Kuten tiedät, Matilda sitten sairastui isorokkoon ja se vauva tietysti kanssa. Eikä kukaan voinut ymmärtää, mistä se tauti oli tullut paikkakunnalle. Kunnes joku sanoi, että kaikki vauvan ja Matildan tavarat oli poltettava. Silloin rouva vasta tajusi, että hän itse oli tartuttanut lapsensa. Matilda täti hän jäi henkiin. Niin, mutta onko se mitään elämää? No, nyt hänellä menee ihan hyvin, kun hän on vanha. Tuossa vaiheessa Ella tajusi, mistä perhe oli oppinut hygienian tajunsa. He olivat oppineet sen karvaimman kautta. Mutta hän tajusi myös, millaisen voimallisen aseen biologinen sodankäynti tuo yksilölle, joka hallitsee keinot, kun suurin osa ympärillä ei tajua yhtään mitään. Noina vuosina kolerahautausmaa kiehtoi minua, en kuitenkaan etsinyt enää nukkeani, mutta aloin itse tehdä nukkeja, joita lahjoitin valituille ystävilleni. No, well, eivät he oikeastaan olleet ystäviäni, ja siksi heidän lahjansakin oli oikeutettu.
näin kyllä leikin nukeilla. Täällä olisi vielä yksi paketti. Gabriella. Mä en ole kyllä kutsunut sitä, enkä halua sitä pakettiakaan. Avaa nyt kuitenkin. Siisti nukke. Joo, meni jo. Itse en kuitenkaan koskaan saanut tauteja. Vuosien myötä tajusin, että ehkä myöskään taudeista lopullisin ei tavoittaisi minua. En ollut tavannut moniin vuosiin vanhempiani, enkä halunnut vastata heidän moniin kysymyksiinsä, kuten mitä olet ajatellut tehdä elämälläsi. Ja ehkä en myöskään halunnut nähdä heidän vanhenevan. Noina vuosina muistelin kuitenkin usein isäni Satua Ruususaaresta, jossa päivän leikittyään sisarukset huomaavat vuosikymmenien kuluneen ulkomaailmassa. Ehkä olin itsekin ollut Ruususaaressa tietämättäni, ehkä siitä kieli myöskin mieltymykseni vaaleanpunaiseen. Mutta toden puhuakseni, jouduin vuosikausiksi vetäytymään metsiin, jossa riitti runsain määrin outoa riistaa, ja minäkin sain silloin tällöin saaliiksi metsämiehen tai pari. Mutta jonakin päivänä tulee tarve etsiä monipuolisempaa ravintoa. Ja niinpä yhtenä noista päivistä, lieneekö se ollut iloista 20-lukua, tein tuon päätöksen. Mä lähden stadiin. Suomen kolmas tyttökoulu perustettiin Turkuun vuonna 1882.
2. Sen ensimmäinen sijainti oli Nikolaintori 2. Tyttökoulun paikka vaihteli usein ja ensimmäisen oman rakennuksensa sai vuonna 1906 Aurakatu 16. Vuonna 1925 koulun nimeksi tuli Turun tyttölyseo, kansansuussa Tipula. Uuden koulutalon rakentaminen Samppalinnanmäelle alkoi samana vuonna. Tuolloin kouluun ilmoittautui myös sen pitkäaikaisin opiskelija. Vereen kehittyy myös sininen happea sitova veriaine, hemosyaniini, joka lisäsi huomattavasti veren hapenkuljetuskykyä. Nilviäiset ovat ainoat siniveriset eläimet. Kuten lapset tarinassa Ruususaaresta jatkoivat koulunkäyntiä, niin tein minäkin. Tietysti ajattelin ennen kaikkea niitä kymmeniä nuoria tyttöjä, joihin voisin joka vuosi ystävystyä, ja jotka olivat valmiit kutsumaan minut kotiinsa päivälliselle. Koska enää ei ollut ketään maksamaan lukukausimaksuja, hankin myös työtä Martta-teollisuuden nukkejen valmistajana. Mitä tulee niihin asiakkaisiin, jotka saivat erikoiskäsityönä valmistamani nuken? Well, ainakaan kukaan ei tullut valittamaan. Ja tietenkin minulla oli myös öiset harrastukseni. Varmaan mukavaa, kun voi aina olla itsenäinen eikä koskaan välittää muista. Kyllähän se on hienoa niin kauan kuin pystyy välittämään muista, mutta sinunkin ongelmiisi löytyy ratkaisu. Niin? En minä sitä kyllä voi suositella. Miksi et? Minä en voi suositella. Onko tämä joku kehoituskieltopykälä vai? Gabriella, Daniela, Mariella, Fortunella, Mirabella, Maribella, Vandavella, Ariella, tai ehkä sentään sittenkin pelkkä Ella Fortunella,
Sä et ikinä arvaa. Mut jotain aivan ihanaa on tapahtunut. Mä en voi siis... Kukaan ei vielä tiedä tästä mitään. Sä olet ainoa, jolle mä voin kertoa. Kukaan ei vielä tiedä tätä. Ei mun vanhemmat. Eikä edes Liisa. Sä olet kihloissa. Niin, ajatella. Ja sä et saa kertoa kenellekään. Se olisi kauhea katastrofi. Mennään ollaan salakihloissa. Tietääkö sulhanenkin? No totta kai. Kato nyt. Eiköhän olekin ihana? Rakkaudella Robert Slotterstein. Ja ihana on nimikin. No, minä kutsun häntä mieluummin Robertiksi. No niin, Robert Slotterstein. This girl is mine. Se, mitä Gabriella ei silloin tiennyt, oli, että hän oli valinnut liian kovan kilpakumppanin. Mutta kilpailuinnon puutteesta häntä ei voinut syyttää. Ja hetken aikaa seisomme molemmat taisteluasemissa. Mutta ennen kuin ehdimme ratkaista, kumpi on kovempi, hiiri ehti livahtaa käsistämme. Hän löysi uuden kosijan ja kuoli myöhemmin onnellisena isoäitinä. Se, jos mikä jälleen opetti, että yhteistyö on aina paikallaan. Meidän ei pidä kilpailla keskenämme, vaan auttaa toisiamme. Ehkä se on vähän pehmoa, mutta vampyyri ei selviydy 700 vuotta, jos ei osaa välillä tehdä kompromisseja. Jospa sinäkin ymmärtäisit, maista sitä autuutta, että näet ylpeän ja kauniin miehen auttamatta kiinni lyötynä, polvillaan lattialla raudoissa, pää anovassa asennossa. Joo, on se ihan kiva. Ihan kaikella ei hei kannata kehua. No, mä voin esitellä tämän paikan. Thank you.
tekee jo tanssia. Turussa on ilmaantunut käytäntö maksaa taksissa puremalla kuskia. Viime viikon loppuna asiasta saatiin näyttöä jo kolmannen kerran saman vuoden aikana, kun eräs naisasiakas oli päättänyt valuutan sijaan iskeä hampaansa kuskin käsiin. Taksimies sai vertavuotavia haavoja kämmeniinsä ja kyynärpäihin. Myös muissa tapauksissa raatelunhalu on kohdistunut yläraajoihin. Paitsi naisten, myös yhden miesasiakkaan tiedetään kunnostautuneen ihmisten purennassa. Kun ravintolan anniskelu ei tyydyttänyt kyseistä miesasiakasta, hänen hampaisinsa jäi aimo annos naispuolisen tuttavan korvaan. Puremisepidemia on levittäytymässä muihinkin maan osiin. Muun muassa Pohjanmaalla tutkitaan parhaillaan tapausta, jossa miespuolinen hammaslääkäri on testannut hampaitaan tuttavansa korvalehteen. Onpa kummallisia ihmisiä.